Tällä kertaa Galen grilliltä löytyy Atomi Burger. Siinäpä on sitten ainekset Atomi Burgeriin. Grillitassuja, suolakurkkua, tomaattia, pari kabanossia, salaattia, sipulia, sulatejuusto, cheddaria, sitten tätä toppingia, loput jalmarit ja itse tämä hampurilaissämpylä-systeemi. Tässä siinä on kaksi kappaletta näitä pohjajuttuja. Jees. Katsotaanhan minkälainen tulee Galen Grillin Atomi Burgerista. Siinähän se on, Galen Grillin Atomi Burger. Mitäs mieltä olette? Maistuisko? Minusta tuntuu, että tämä täytyy syödä nyt vähän normaalista poiketen. Sen verran kokoa tällä burgerilla.